Welcome to Fright Night 2. Joo, kävin elokuvissa. Ja eiköhän tää hammasjuttu ei kyllä toiminut ollenkaan kyllä sitten, mutta tänään puhutaan elokuvasta Fright Night 2, joka on jatko-osa elokuvalle Fright Night. Tää elokuva tuli vuonna 1988 ulos ja tämähän on ohjannut se äijä kuin Tom Holland, joka myös ohjasi sen ensimmäisen osan. Ja tää jatko-osa on semmonen elokuva, mikä on vähän harvemmin ehkä nähty ja tänään puhun siitä, että miksi se on harvemmin nähty ja oliko se hyvä elokuva ja myöskin se, että kannattaako se katsoa. Mutta ennen kuin mennään asioiden edelle, niin tästä pari sanaa tästä klassikkofilmistä Fright Night, eli Kauhun yö. Tää on tosiaan 85 vuoden elokuva ja ohjauksesta vastaa, kuten jo sanoin, niin Tom Holland. Ja tää kertoo vampyyrien metsästäjistä tai Charlie Brewster-nimisestä pojasta, joka huomaa, että naapurissa asuu vampyyri. Ja hänen kukistamiseksi sitten, tämän vampyyrin kukistamiseksi hän tarvitsee Peter Vincent-nimisen vampyyrin metsästäjän apua. Ja Roddy McDowall näyttelee tätä Peter Vincenttiä. Charlie Brewsteria näyttelee William Ragsdale-nimiset näyttelijät. Tää on omassa lajissaan kyllä niin kuin ihan klassikkoelokuva. Mä en ole varsinaisesti niin kuin omistettua videoa tälle leffalle tehnyt kyllä, mutta oon monesti tällä kanavalla puhunut siitä. Muun muassa viime kerralla sitten tuossa 85 vuoden, oliko se 3. lähetys sitten tuossa, live-lähetys, niin siitä lisätietoja sitten kannattaa hakea. Mä pistän linkkiä tohon johonkin, niin sieltä kannattaa mennä katsomaan. Se on live-lähetys, mutta siinä taitaa olla chapterit, niin chaptereita voi käyttää yleensäkin noissa mun live-lähetyksistä. Voi hypätä kohtaan sitten, nimikoitiin kohtaan sitten, mistä puhutaan kyseistä elokuvasta. Mutta näin summa summarum nopeasti tästä vielä, niin tää on tosi hyvä filmi, loistavat musiikit, loistava tunnelma. Chris Sarandoni vampyyrinä, helvetin kova Timmi jätkä kyllä ja jännittävä elokuva, mutta myös hauska elokuva. Ja Brad Fiedelin musiikit on kyllä ihan omaa luokkaansa, sama mies siis, joka sävelsi ensimmäisen Terminaattorin musiikin ja kakkosenkin sitten. Niin tätä en voi sen enempää suositella kyllä tätä leffaa, että kannattaa hankkia se käsiinsä, se Kauhun yö. Tässä on nämä 4K Steelbook sitten, missä on suomenkieliset tekstitys. Settän pitäisi olla vielä ihan saatavilla kyllä, mun ymmärtääkseni tämä Fright Night, niin sitä ei kannata missata, 4,5 tähteä tälle. Mutta sitten tähän jatko-osaan, jonka nyt siis kävin katsomassa tuolla elokuvateatterin Niagarassa, koska se oli tuolla Kavin, eli elokuva-arkiston juhlaesitys, tai no siis arkistonäytöksessä. Ja olisin normaalisti kuvannut videon siinä kävellessä kotiin sitten, mutta pannahinen unohdin ladata puhelimen akun, niin siinä oli enää joku 9% akkuja jäljellä, kun leffa loppui, niin mä ajattelin, että ei jumalata, ei tää akku millään kestä. Ja lisäksi Apassin piti tulla mun mukaan, mutta sillä tuli jotain muuta menoa siinä, niin ei päässyt mukaan, niin mä ajattelin, että kuvataan nyt sitten tällään ihan perinteisen arvostelupöydän ääressä tämä video, niin eiköhän se ehkä jopa voi tulla parempikin. Joo, tosiaan elokuva jatkuu pari vuotta sen jälkeen, kun tosiaan Fright Night 1 loppuu, eli vuosi on sitten 88, ja tässä on Charlie Brewster, tämä edellisen elokuvan sankari, niin on käynyt tässä terapiassa sitten se, että kun se on uskaltanut sillä, että vampyyrejä ei ole olemassa, että hän tarvii hoitoa siihen ja että nämä tapahtumat, mitä tapahtui ykkösessä, niin ne oli vaan jotain kuvitelmaa, koska tämä Chris Sarandonin esittämä vampyyri sitten olikin joku sarjamurhaaja, että hänen mielikuvituksensa on tehnyt tämmöisen mielikuvitusblogin sitten siihen, että peittää tämän karmean oikein tapahtumaan siitä sitten. Mutta näin ei tietenkään ole. Ja heti kun se terapia loppuu sitten, niin Charlie Brewster menee vierailemaan Peter Vincent ystävänsä luona, joka on edelleen vampyyrin metsästäjä, edelleen tekee sitä TV-ohjelmaa, mikä tässä on semmoista joku tämmönen matinee show, missä näytetään elokuvia ja hän on niinku vanhan ajan filmitähti. I'm Peter Vincent, I'm the fearless vampire hunter, niin siellä se sitä heittää läppää. Ja no, Peter Vincent on sitten
vieläkin liekeissään siitä, että saakeli, että voitettiin oikeita vampyyreitä, mutta Charlie on vähän sieltä, ei, että hän ei halua loukata hänen Peterin tunteita, että niinku, nämä on vaan niinku harhakuvaa sitten ja Peter niihin uskoo vielä. No sitten tapahtuu kummia, perkele. Tyttöystävän kanssa, kun ne on vierailemassa siellä Peterin tykönä, niin sitten menee tämän kerrostalon niin kuin tämmöiseen aulaan. Se on semmoinen vanha kerrostalo, semmoinen hieno, semmoinen vanhanaikainen, rustiikkinen kerrostalo, missä on oikein semmoinen pramea aula tällainen. Sinne muuttaa uutta porukkaa ja totta kai siellä vampyyreitä muuttaa naapuriin sitten. Siellä on semmoinen Brian Thompsonin heidän niin kuin tämmöinen palvelija ja sitten siinä on semmonen kuin Regine-niminen päävampyyri, ja se on vähän niinku korvaa tämän Chris Sarandonin hahmon tosta ensimmäisestä. Tää on vaan naispuolinen vampyyri. Ja sit siinä on sidekickit on siinä sitten vielä on semmonen kummallinen vähän niinku tämmönen, miksi se sanotaan, androgyyninen, niinku tämmönen vähän niinku transtyylinen vampyyri. Naisen näköinen, mutta kyllä se varmaan joku äijä on sitten. Ja sitten on tämmönen Louis-niminen, jonkin sortin ihmissusivampyyri siinä, että siinä on kolme kovaa vampyyriä heidän palvelijansa. Ja kaikkihan muistaa Brian Thompsonin tietysti Cobrassa tietysti. Kirvesmurhaaja, pääbossina sitten jo. No, eipä aikaakaan sitten, kun Charlie alkaa näkemään painajaisia, että tämä Regine tulee sitten hänen uniinsa, tulee sinne opiskelija-asuntolaan huoneeseen ja vähän sitten alkaa pussailee siinä ja näinhän siinä pikkuhiljaa alkaa käymään, että tämä Regina on, mikä se nyt oli? Regine on on tosiaan 1000 vuotta vanha vampyyri ja se Chris Sarandonin esittämä päävampyyri edellisestä osasta sattuu oleenkin hänen veljensä, joten nyt tämä päävampyyri Regine on tullut sitten kostamaan sekä Charlielle että sitten tolle Peter Vincentille, että nyt nämä saa ikuisuuden kärsiä sitten ja se strategia on pikkuhiljaa muuttaa Charlie Brewster sitten vampyyriksi. Ja tässä tulee ihan mielenkiintoinen tämmönen vähän niin kuin sivujuoni siitä, että Charlie alkaa pikkuhiljaa muuttua niinku vampyyriksi siitä. Sitten se alkaa olla arka, kun se saa pienen puremaan kaulaan, niin se luuli, että se oli unta, mutta sitten se niin onkin seuraavana päivänä sakeli arka niin kuin, tiedätkö, auringon valolla, ihan niin kuin krapula oli tällä ja kaikkea sillä ja tuntuu olevan sellainen hirveän niin kuin äkkipikainen ja energinen siinä sitten, mutta sakeli väsynyt siinä. Niin tästä se niin kuin, juttu alkaa. Hänellä on tyttöystävä nimeltä sitten Alex sitten, joka sitten korvaa sen edellisen, mitä näytteli Amanda Beers, niin sitten tuossa edellisessä olossa on siinä vähän niin kuin se niin kuin, vähän niin kuin katsojan roolissa, se niin kuin normaali tyyppi, koska Charlie Brewster on jälleen kerran samanlainen, että hänelle tapahtuu outoja asioita. Ja täytyy sanoa, että William Ragsdale on hyvä näyttelijä tässä. Koominen, mutta samalla traaginen hahmo kyllä. Ja tää pelaa aika paljon samoilla kortilla kuin ensimmäinen, mutta tuo pöytään kyllä ihan uuttakin kyllä sitten. Tosiaan nyt ei ole vaan yksi vampyyri ja heidän palvelijansa, vaan nyt on 3 vampyyriä ja heidän palvelijansa. Ja sitten eräiden käänteiden sitten johdosta tämä Charlie ja sitten Peter Vincent menee sinne vampyyrien bileisiin, koska Charlie epäilee, että hänen ystävänsä on joutunut vampyyreiden syömäksi siellä ja siellä tulee se hieno tanssikohtaus. Siinä on tää Regine tulee ja lumoaa siinä niinku tanssilattialla. Ja tässä kohtaa soi sama biisi Come to Me, mikä oli tämän Fright Nightin tavallaan vähän niinku teema, vaikka tässähän on kyllä se G-Gales Bandin toi Fright Night biisi on se lopputekstibiisi, mutta kyllä se on se kantava teema biisi, se Come to Me. Niin tässä Fright Nightissa, niin se soi tässä ja siinä oikein tuli vähän sellainen kylmän väreitä. Ja se oli tyylikkäästi kuvattu kohtaus siinä, että se vähän niinku muuttaa, sen naisen kasvot muuttaa muotoa ja kaikki ihmiset katsoo lumoutuneena ja se hyvä biisi soi siinä ja Charlie on ihan vittu pähkinönä siinä, kun sitä viedään kuin litran mittaa, kun se ottaa sen siihen tanssilattalle. Tässä vaiheessa mä ajattelin, että hei vittu, se on ihan seka hyvä, että tämähän on tähän asti ollut tosi hyvä ja niin kuin samankaltainen kuin ykkönen, mutta niin kuin erilainen tai eri juonella. Mutta niin kuin, ei mitään ongelmaa tähän mennessä ja näin. Mutta sitten se mikä tässä ehkä niin kuin filmin ongelma on, vaikka tässä on kiinnostavat hahmot ja Peter Vincent, eli
Roddy McDowall niin vetää taas tosi hyvää roolia. Ja kaikki nämä mun mielestä on aika hyviä. Joskaan ei tää Regine, vaikka onkin saakelin kuuma seksipommi, tää Julia Carmen, joka sitä näyttelee. Mä en tiedä, onko se ollut missään muissa filmeissä sitten. Niin se ei ole niin karismaattinen kuin tää Chris Sarandoni edellisessä niin kuin leffassa. Ja tää on hyvin tehty ja tyylikkäästi kuvattu ja tää osaa hyvin kannatella tätä tunnelmaa kyllä, kuten ensimmäinen. Tom Holland osaa hyvin ohjata tämän tyylisen elokuvia. Sehän on myös ohjannut ton Halloween 3, joka on mun mielestä aika hyvä, vaikka se saa paskaa niskaan siitä, kun että ei ole Michael Myersia, mutta fuck that, se on huippuvilmi kyllä. Niin hyvin tehty kaikin puolin, mutta se mikä tässä nyt vähän klikkaa ja varmaan useimmat ihmiset, jotka on nähnyt tänne, on varmaan samaa mieltä siitä, että tää on ehkä vähän niin kuin jotenkin se kolmas näytös tässä, tai toisen näytöksen loppu oikeastaan, niin se alkaa vähän laahaan siinä. Varsinkin kun tässä on tää, siinä kohtaa mä ajattelin oikeasti siinä kohtaa, kun siinä on semmonen kohtaus, missä tää Alex, tää tyttöystävä on sen psykiatrin kanssa, se on semmonen kaljuäijä, niin ne on autossa siinä, se kaljuäijä onkin vampyyri siinä ja ne on pysähtynyt sen niin junarataristeykseen. Niin siinä tuli vähän offbeat, semmonen aika koominen kohtaus. Se oli sinänsä ihan hauska. Tää psykiatrihaamo, se sai niinku tän seipään rintaansa, niin hei vittu, sä et oikein lyönyt oikein, että anna mä vähän korjaan tätä seipää. Ja okei, mä ymmärrän, että sä oot järkyttynyt tästä, tää on varmasti kauheata katteltavaa, mutta mä hoidan tän itse ja sit se kaatuu siihen ja se seiväs lävistää se, niin en mä tiedä, niinku vähän ehkä liian koominen tähän muuten tällainen niinku, no voiko sanota vakavaa elokuvaa? Ei tääkään mun mielestä kauhean vakava ollut, mutta tässä on tehokkaita kauhukohtauksia. Eikä tää ensimmäinen elokuva ei sinänsä niinku vedä läskiksi, mutta toi oli siinä rajoilla, että on vedetty läskiksi. Ja sitten siinä niinku, just sen kohtauksen jälkeen tää vähän hajoaa niinku. Tässä on kauheasti kaikkea. Silloin, että Roddy McDowallin hahmo Peter Vincent joutuu mielisairaalaan, kun se yritti hyökätä sen Reginen kimppuun, koska tämä Regine pöllii sen televisio-ohjelman, se saa sieltä kenkää ja se menee hostaan sitä televisio-ohjelmaa. Tässä on niinku tosi paljon aineksia, niinku ihan tarpeettoman paljon aineksia. Mennään vapauttaan se sieltä mielisairaalasta. Siellä on se yksi niinku semmonen hullu äijä mielisairaalassa, joka auttaa niitä pakeneen tällä. Niinku, siinä missä tää ykkönen on tosi virtaviivainen elokuva, niin tää hajoaa vähän niinku, tiedätkö, alkaa rönsyileen turhan paljon ympäriinsä siinä lopussa. Sitten lopussa ollaankin siellä kerrostalossa ja aletaan hoitelemaan vampyyritä Päiviltä ja Brian Thompsonin, niin sekin mikä tässä on vähän pettymys on se, että nämä on vähän liian helppoja nämä minibossit, että nämä on tosi helppoja tappaa niinku. Tää nyt ei varmaan ole spoileri se, että niin kun vampyyrit kuolevat vampyyrielokuvassa, amerikkalaista vampyyrielokuvassa, joka on vuodelta 1988. Mutta niin kun siinä missä tässä ensimmäisessä on hyvä se, että nämä on vitun vaarallisia. Tää apurikin on helvetin vaarallinen tässä, se ottaa luotia ja se ei mennä millään kuolla. Ja sitten varsinkin tää Chris Sarandonin päävampyyri tässä, se on vaikea jätkä tappaa. Mutta tässä nämä 3 vampyyriä, niin tuntuu, että ne menee kaikki aika helposti. Ja siis niinku vielä niinku, siis mukaan lukien tää niinku pääbossi tässä, tää Regine, niin kaikki tuntuu olevan tosi helposti käy tässä. Vähän tuntuu, että niinku, vähän niinku, en mä välttämättä halua sanoa juosten kustu, mutta vähän ei ole läheskään niin, ei ole siellä missä tää ensimmäinen kyllä on. Niin, mutta sitä en mene sanoa, etteikö tässä olisi tosiaan hyviä kohtauksia. Esimerkiksi Brian Thompsonin, siis se oli ainoa kohtaus, Brian Thompsonin kuolemankohtaus, mikä mä muistan tästä. Nimittäin mä oon nähnyt tän, mulla oli tää televisiosta nauhoitettuna. Tää on tullut joskus 90-luvun, sanonko loppupuolella sitten MTV3, joskus nähdä perjantai- ja lauantai-illan myöhäisilloissa, ja mä olin sitä, yes, Fright Night 2 tulee ja leikkaamaton versio, kuten siihen aikaan oli tapana 3 pistää, niin se oli pitkään mulla nauhalla. Niin se oli ainoa kohtaus, mitä mä sitä muistan, oli se, kun tää tosiaan Brian Thompsonin hahmo kuolee, niin sen mahaan tulee, sitä viiletään mahaa, ja sieltä tulee perhosia, toukkia ja matoja, kaikki mitä se on syönyt, koska jostain syystä tää äijä, vähän niin kuin Renfieldi tuossa Draculassa, niin se tuntuu niin kuin tykkäävän syödä niin kuin perhosia ja kaikkea hyönteisiä. Niin kuin. No, mä en oikein tiedä, onko tää äijä niin kuin
se on jonkin sorttinen puolivampyyri tai jotain. Ja jostain syystä kaikki nämä niin ötökät on elossa sen sisällä. Se on maa ihan täynnä hyönteistä. Se on vitun siisti efekti kyllä. Ja mieleenpainuva efekti. Niin kuin on se naaman sulaminen, sitten se toinen kohtaus ja sitten tietysti lopussa se suuri spektaakkeli palamiskohtaus. Niin kaikki on hienoja, mutta mun mielestä mikään näistä ei läheskään yllä tämän ensimmäisen tehojen tasolla kyllä. Mutta siis ihan ok elokuva ja oli tosi kiva nähdä tää Isolta kankaalta, varsinkin kun en muistanut tästä paljon mitään. Ja kuten sanottu, Brad Fiedelin musiikki, vähän samantuntuinen teema on kuin tuossa ensimmäisessä, mutta ei se millään voita kyllä tän ensimmäisen teemaa. Se vähän samalla tyylistä meininkiä on tässä. Ja huomaa, kun ollaan päästy 80-luvun puolivälistä, kuuminta kasaria ei enää ole, niin ollaan siirrytty lähemmäs 90-luvulla, niin tavallaan vähän niin kuin musiikin tyylilaji snadisti muuttuu, vaikka teema on samankaltainen, niin ollaan lähestymässä kohti 90-lukua ja nämä pahimmat tämmöiset tai ihanimmat kasarikliseet alkaa jo vähän väistyä sieltä taka-alalle, niin se oli semmoisen pointin pistin merkille. Ja olin tosi iloinen, että siis tässä oli tosiaan se Come to Me, ja että se soi vielä lopputeksteissä, niin se herätti sellaista nostalgista fiilistä kyllä siihen yhtä kaikki. Mutta hyvät tehosteet, ihan hyvä filmi. En sitä niin kuin mitenkään paskoon tämän päälle. Että siis monesti mä oon kuullut kommenttia, että tää on niin kuin tosi paska sen takia, että tätä ei julkaistu esimerkiksi DVD:llä tai Blu-raylla. Mutta ei se mun mielestä kyllä pidä paikkaansa. Siis tää oli vähän floppi, että tää oli $8 miljoonan budjetilla tehty elokuva ja tuotti takaisin vaan $2,9 miljoonaa. Ehkä se ongelma oli tässä enemmänkin se vähän niin kuin paska niin tämmönen niin kuin julkaisupolitiikka, että tää oli ilmeisesti myyty viime tingassa TriStarille ja eikä niillä ole oikein mitään mielenkiintoa niin kuin levittää tätä. Se levitettiin sillä niin kuin pala palalta ja siinä vähän se momentumi oli mennyt. Ja varmaan ehkä 80-luvulla niin kuin, alkoi olla ehkä niin kuin markkinat jo niin saturoitunut tämmöisille niin kuin vampyyrielokuvilla. Ihmiset halusi nähdä vielä Freddy Kruegeria ja Jasonia vielä sitten, mutta mene ja tiedä siitä tällainen. Mutta ei se kyllä mun mielestä voi johtua siitä, että taas jotenkin todella paskaa elokuva kyllä. Ja siis vittu, ei edes kannata puhua näistä niinku remakeista ja sen jatko-osasta. Mä en edes muuten ole varma, onko mä nähnyt sitä Fright Night 2 remakea. Mutta niinku sen mä oon nähnyt sen, missä oli Colin Farrell taisi olla siinä, niin se oli kyllä aika paskaa. Ehkä joskus pitäisi katsoa, ehkä joskus joku Halloween tehdään maratoni sitten, että olisi kaikki Fright Nightit sitten, mutta se ei ole nyt tässä. Että nyt puhutaan vaan tästä elokuva-arkiston filmistä sitten jo. Tää on ilmoitettu, että tää olisi tulossa tää Fright Night 2 Synapselta ensi vuonna 4K:na ja Blu-raylla. Ja tää on ollut vähän siinä mielessä niin kuin kummallinen tapaus, että miksei ole ollut DVDtä tai Blu-rayta. Siinä on joku Espanja bootlegi, mutta välttäkää bootlegeja aina kuin ruttomina. Ne aina niin kuin hankaloittaa sitä, että niin kuin leffa oikeasti julkaistaan sitten, jos on laajasti niin kuin bootlegina niin kuin levitetty siitä, ainakin mun mielestä sitten. Mutta se mikä tässä on kummallista tässä Fright Night 2, että siis piti tulla 3:nkin kyllä. Ja siis kuulemma nämä oikeudet on vähän jo siellä sun täällä, jossain hukassa näistä, koska niinhän siinä kävi, että nämä murhaajaveljekset, Mendes Brothersit, niin vuonna 89, eli vähän sen jälkeen kun tää 2 oli tullut ensi-iltaan, niin ne murhasi elokuvan tuottaja ja sen vaimon sitten. Ja ilmeisesti sen takia ne oikeudet on ollut sitten kadoksissa ja on ollut hankala saada niitä. Kyllähän tää on Friday Night 2 on kysytty titteli kyllä ollut tässä. Mutta tässä on tämmönen synkkä tarina takana. Tosiaan ne Mendes Brothers, eikö se jotain Netflixistä jotain näitä True Crime-ohjelmia on niistä tehty sitten? Että tietäkää se, että joskus tosi elämä voi olla karmivampaa kuin sitten fantastiset tarinat kyllä. Mulla on se kauhun yö siis joskus ainakin ollut, mutta saakeli mä oon etsinyt parinenkin eri päivänä sitä. Se ei ole tuolla mun Showtime-hyllyssä, missä sen pitäisi olla. Siis mä oon varmaan epähuomiossa varmaan myynyt sen joskus silloin kun tuli näitä juustolaatikoita, niin myynyt sen jollekin
olisiko se on Henkalle sitten, niin myynyt sen, mutta niin kun, mä en sitä nyt löydä, sitä ei mulla näyttää tässä, mutta sen minä tiedän, että sitä Showtimein VHS on minuuttia 6 sekuntia leikattu sitten, ja epäilemättä ainakin se Brian Thompsonin kuolemakohtaus puuttuu siitä kokonaan, ja muutama verinen kohtaus tuossa on kyllä, että niin kun voin kuvitella, että puuttuu. Ei ole mikään mun mielestä älyttömän raaka elokuva, että siis kyllä ensimmäinen on verisempi ja magaperimpi, että tää on ehkä silläkin osalla vähän ehkä pettymys kyllä sitten, että näin. Mutta joo, mä annan tälle elokuvalle Fright Night 2, Kauhuyö 2, niin kyllä mä annetaan 3,5 tähteä kuitenkin, ja jos se semmonen Synapsen Blu-ray 4K-paketti, semmonen Trick and Treat-tyylinen spessupaketti tulee, niin kyllä mä ihan varmasti hommaan sen. Kyllä tää sen verran on kuitenkin hyvä filmi, tunnelmaikas ja hauska ja mielenkiintoinen elokuva, että tämä ehdottomasti ansaitsee olla kaikkien kauhuelokuvien harrastajien videohyllyssä, kyllä. Siinä onkin sitten toiseksi viimeinen tämän Halloweenin kauhuvideo. Muistakaa tulla lauantaina on Kauhuleffat live-lähetys, eli pistetään kauhukuu pakettiin. Mä kerron, mitä mä oon kattellut kauhuleffoista, ja mä haluaisin sinun mielipiteesi, mitä sinä olet katsonut kauhuelokuvista. Eli tuu kertoa mulle, mitä olet katsellut. Puhutaan niistä yhdessä sitten. Semmoista lauantaina, ja vielä yksi kauhuleffa-video sitten tällä viikolla. Kiitos katselusta, ja nyt karmiviin kauhutunnelmiin sitten. Se on